Ja se on semmoinen homma, että Veetin kanssa ruvetaan nyt tykittämään Joensuun raskaan kaluston raveihin vihjeitä tiistai-iltana kello 18. Raskas on kyllä vihjekalustokin. On. Suomalainen hyvönen. On todella. On niinku tätä raskaampaa ei löydy. Sovitaan hyvin niinku päivän teemaan. Juuri näin. Illan yhteistyökumppanit, Kultajousi sponsoroita vihjevideon. Sitten kesä- ja tapahtumaravintola Summer Liperissä. Ootko käynyt? En oo. Olen käynyt. Minäkin olen käynyt. Todella hyvää pizzaa, suosittelen. Kesällä siellä esiintyi Yölintu yhtenä iltana. No niin, olit siellä sitten Se oli elämys. laulamassa Beiran miestä. Kyllä, ja mä putosin. Mikä on Yölinnun paras biisi? Kyllä se on Beiran mies, mutta jos on semmoisessa tunteikkaassa tilassa, niin sitten Preussin punaista. Okei. Jos on tunteikkaassa tilassa. No niin. Maansiirtojen Soraliike M-levy Oy yhteistyökumppanina Valtra ja raskasta kalustoa on tarjolla Kavio-urallakin, koskapa ensimmäinen lähtö heti tarjolla meille tämmöisiä aloittelevia lämmiverisiä. 11 Fransik ei ole onnistunut 2 ensimmäiseen kisaan, mutta oli koelähdössä tosi hyvä vappuna ja odotan sen nyt takamatkalta kiertämään tässä tosi lähelle voittoa. Mulla on taas semmoinen tunne, että tämä numero 1 Driver to Win puolestaan ravaa nyt. Driven to Win. Ravaa nyt ja voittaa lähdö. Opetetaan Veetille vähän englantia. Toinen lähtö. Tässä on lahjakkaita 4-vuotiaita tammoja. Ykkönen Karla voitti Hankasalmella tyylikkäästi ja 3 hetken haave. Savonlinnassa tuli Suurosen Vittori, josta ohi 31 lopetuksessa. Oli kyllä tosi hyvä. Toinen näistä voittaneen lähdön. On lupaava olosia varsoja. Ykköstä Karla itsellä vahva tunne, että on sisässä vielä paljon niin kuin nähtyä enemmän. Ihan varmasti on, mutta on hetken haaveessakin. Oli kyllä tosi hyvä tuohon Savonlinnan voittoon. Sitten 3. lähtö, kokeilat ja juniorit kohti Linnunlahti liigaa lähtö. Kyllä nyt näyttää siltä, että Eelis Murtola hallitsee Donatello Diverin kanssa mielinmäärin. Samoilla linjoilla. Hyvä sauma kyllä voittaa lähtö. Oikein sopivan näköinen kisa. No sitten Toto 5 kohteisia. Lähtö 4 on tosiaan tämä kesä- ja tapahtuma ravintola Summerin nimikko lähtö. Mun suosikki Yölinnun tuotannosta on ehdottomasti TV:n kokoinen haitari. Sekin on hyvä. Ja sitten tämä... Se lintu. Pieni lintu. Sen muuten osasin pienempänä niin ulkomeesta laulua aina niin isän auton takapenkille, jos tähän väliin saa mainostaa. Mutta tämä, onko se niin naapurin sahtijenkka vai mikä sen biisin en kuullutkaan. Se on huippu. Mulla ei ole ihan täysin hallussa Yölinnun tuotanto, mutta soitetaan Yölintua ehdottomasti tuossa kesätapahtuma ravintola Summerin nimikkolähdön alla. Se on tää Toto 5 avaus ja aika tasaisen näköinen porukka. Jotenkin on sellainen fiilis, että numero 5 Lucky Hansman voisi olla tässä lähdössä korkealla. Palasi Savonlinnassa tosi pitkältä tauolta, johti pitkään, näytti hyvältä, startti alla. Reipas kiihdyttäjä, tähän lähtöön hyvä hevonen. Nostan sen ihan suosikiksi asti. Minä sanon tähän avauskohteeseen vaan ohjeeksi, että paljon merkkejä. Sano yksi hevonen, minkä haluat ehdottomasti mukaan. Takarivistä numero 11 Magnificent Seven. Ei ole niin nolo, mitä niin tuloshyvisto antaa ymmärtää. No siellä on voittoja 4 kuitenkin ja mennyt 17, että hevonen on kyllä... No joo, mutta niin viime startissa ei kuitenkaan kärki syö ihan, että, mutta kyvyltään riittäisi kyllä. Näin tuossa Torvisen Hannua, ollaan siis Vermossa tekemässä tätä. Hän katsoi 5 sekuntia Joensuun lähtölistaa ja totesi, että Veli-Pekka Toivonen hyppää Love You Boostin kyytiin. Se on mielenkiintoinen tuosta kakkospaikalta. Joo. Mies on kuitenkin Amerikassa käynyt ja Meadowlandsissakin ajanut voiton. Etenkin jos lähtee Love You Boostilta kengät pois, niin sitten pitää huomioida aikaisessa vaiheessa. Mutta tähän paljon merkkejä. 8 Fast Rose mukaan, muutama merkki jo. Sitten takarivistä numero 10 Camoon, 9 Nanetson Rose, ihan niitä peruspelihevosia. No niin, kohta sä oot luetellut kaikki hevoset. No. Mennään toiseen kohteeseen. Lähtö numero 5, Maansiirto ja Soraliike M-levy Oyn lähtö. Ja 4 How Match, voittanut 6 kertaa jo tänä vuonna. Ylivieskassa tuli laukka, mutta teki tuossa keväällä kyllä tosi hienoa työtä. Ja nyt alkaa pikkuhiljaa taas päästä starttirytmiin, niin kyllä se ehdottomasti ennakkosuosikki tähän lähtöön mielestäni on. Mutta 2 Solmet Pelliin jäi vieremällä pussiin, startti alla silläkin, ja keväällä meni tuohon vieremän kilpailuun kyllä tosi hyvin, että huomioidaan tämäkin. Sitten Boulder Titan, totta kai kovia lähtöjä kolunut koko ajan, ja vielä tuolta takamatkalta suosikkeihin lukeutuu tietenkin 9 Ecstasy, mutta sillä on puolen vuoden tauko. 2 hevosen lähtö. Jaa. Joko Haumets keulasta numero 4 tai takamatkalta numero 11 Cool Flame. Viimeksi tuli se onnistuminen, meni läpi matkan ravia ja tosissaan tämä hevonen riittää kyllä pitkälle. 9 Ecstasy palaa pitkältä tauolta ja 7 oikein lehdessäkin oli Dimitri Hetmanin kommentit, niin oli hyvin maltilliset. Ajetaan nätisti ihan treenibalanssilla ja haetaan vaan ehjää starttia
kroppaa ja sitä myötä kohti kovempia tehtäviä. Joo, mun mielestä tässä kyllä on nyt yllätysmahdollisuuskin. Nimenomaan tämä Solmet Pellinen numero 2 on äärimmäisen vaarallinen tuosta juoksun onnistuessa. Lähtö numero 6, 3. Totoviis kohde ja Valtra siellä yhteistyössä. 6. Nätti Tiana on hieno 6-vuotias Tamma. Kohtaa nyt aika sopivan näköisen vastuksen. 2. Kirassi vieremällä johtopaikalta taas loppusuoralla hieman antoi periksi, mutta tuntuu, että se on kuitenkin selkäreissulla tässä vaarallinen. Sitten 9 Rhapsody, totta kai Rääkkylän 13-vuotias kova poika kiertää tuolta pitkältä 60 pakiltakin korkealle. Villihumu, mikäli vaan malttaa ravata numero 11. Kunto kyllä pitää, mutta hyppy edelleen herkässä ja totta kai 5. Koivikon Jerry, joka Lappeenrannassa oli tosi hyvä siinä henkisen tuntumassa, pyristeli 2. Laukka ei ratkaissut mitään, henkinen voitti keulasta ja Koivikon Jerry oli sitten takaisin toinen. Ja vielä paalulta 1 Liekehtii, joka ravatessaan pyrkii karkun matkalle, mutta kovia kyllä tulee tuolta takaa. Mikä sun suosikki tähän lähtöön on? Oma suosikkini on numero 9 Rhapsody, suoritusvarma. Mutta muutenkin tarvitaan. Numero 5 Koivikon Jerry, tosi hyvässä kunnossa ja ravilla riittää pitkälle. 6. Nätti Tiana, koko ajan semmoista OK-jälkeä. Jotenkin kuitenkin tunne, että onko enää ihan siinä top-formissa, mitä oli vaikka keväällä. Loppukevään huippuiskussa, kun niin. kovissa tammanlähdössä kuitenkin Totossakin oli silloin, mutta toisaalta nyt saa startin torniosta alle, että varmaan menee eteenpäin siitä. Joo, ja sitten vielä 4. hevosena mukaan tämä 11 Villihumu. Tosissaan ravilla nousee aina korkealle, mutta laukkaristi on. Okei, sieltä näihin pieniin numeroihin Liekehtii ihan Kirassiin, ihan usko. En usko. Tulee sellainen tunne, että takamatkalta kyllä tullaan. 4. Totoviis kohde lähtö numero 7, ja kyllähän on iso riski, että Kytölän talliin menee voitto, kun tuonne Old Fashion Fees Lunatic Fighter erottuu aika laillakin muista. Tino Keväänranta, onkohan hän ikinä ajanut Joensuussa kilpaa? Tekisi mieli väittää, että ei. Ja Ville Koivistokin muuten vierailee Linnunlahdella, hyvin harvinaisia vieraita tiistaina. Onkohan Tino ikinä käynyt Joensuussa? Niin, koko Pohjois-Karjalassa. Tervetuloa Tino ja tervetuloa Ville myöskin. Kumpi näistä voittaa vai voisiko joku kolmas iskeä? Mun mielestä tämä on kyllä nyt Kytölän tiimiin menee. Todennäköisemmin voittaa numero 6 Old Fashioned, mutta Lunatic Fighter numero 5 hyvää varmistusaste, mutta näistä 2 löytyy se lähdön voittaja. Mutta kiva nähdä, kuinka paljon tämä numero 10 Gryffindor parantaa. Nimittäin nyt on pari starttia kropassa ja Lappalainen. Oli Kuopiossa kuitenkin jo ihan OK 4, niin nyt se kuuluisa 3. startti tauolta. Joo, Lunatic Fighter johtava Rinnalta Kouvolassa, oikein hyvä 3. Old Fashioned voitti viimeksi keulasta. No sitten 8. lähtö. Tähän varma. No tähän varma 1. Stone Pocket X ja Jere Alakorpi ohjastaa kun Hurmi, jossa voitti perjantaina vieremmälläkin, niin kyllä tämä nyt haiskahtaa koko matkan johdolta nopealla avaajalla. Ollaanko me siitä yhtä mieltä? Ollaan yhtä mieltä. Miika Tennunkin sanoi 7 oikein lehen kommenteissa, että kyytiin nousee Pohjois-Savon nouseva ohjastajalupaus. Näin on, kyllä. 17 vuotta taitaa Jerellä olla ikää ja ajaa kyllä tosi hyvin. 4 voittoa jo tänä kesänä hänelle ja nyt taitaa tulla 5. Stone Pocket X:n kanssa. 7 Back on Stage on hyvä hevonen, mutta juoksu menee väkisinkin vaikeammaksi kuin tällä suosikilla, niin Stone Pocket X hoitaa homman keulasta. Sitten lähtö 9, siellä hyviä hevosia. 10 Lady Godiva meni Kuopiossa 14 täyden matka, oli kyllä erinomaisen hyvä, mutta niin oli myöskin niille Two Class for You tuossa Joensuun voitossa. Tässä on hyviä nousevia aloittelevia lämminverisiä. Joo. Olisi niin kiva tietää, että millä perusteella Eelis Murto on tähän valinnut ohjeistettavansa. Onko tässä mitään niin ihmeellisempää taustalla, vai onko vaan aikaisemmin lupautunut numeroa 10 Lady Godiva ajamaan, että sen myötä hyppää sen kyytiin. Joo, Eelis Murtola myös näitä itäisen Suomen nousevia, lupaavia kuskeja. Kyllä. Yhdessä Jere Alakorven kanssa tulevat muutamien vuosien kuluttua hallitsemaan Itä-Suomen raveja miehissä. Kuinka monta vuotta mennään eteenpäin, että Eelis Murtola voittaa Joensuun Ajaja-liigan ekan kerran ja saa kuvan itsestään tallikahvion seinälle? 2 vuotta. 2 vuotta? 2028. Kova näkemys. Mä niinku... Voitti jo kuitenkin Lieksa-ajajan liigan tänä vuonna ja sieltä on yleisesti ponnistettu Joensuun liigavoittajaksi. Niin totta. Miekin usko Eelikseen. Mie luulen, että menee 4 vuotta. Sitten tärähtää. Annetaanko aikaa vähän sehän kasvaa, nähdään. Mikä on tiistai-illan paras tipsi? Paras tipsi? Mulla on aika helppo. Kyllä se on Lucky Hansman. Lähtö 4, Totoviis avauskohde, hevonen numero 5. Mie sanon toiseen Totoviis kohteeseen numero 11 Cool Flame. Älkää oikeasti unohtakaa.
Äsken se oli 2 hevosen lähtö, How Much ja Ecstasy, ja nyt se viime hetkellä kaivaa sitten hatusta vielä Cool Flame. Ei, kun me sanoin koko ajan, että Cool Flame oli se varmistusrasti. Ecstasy en usko. Joo, näin hyvin, mikä tuossa sinua kuunteli. Kiitos. Joo. Kiitos Veeti. Hei, kiitos katsojat, kiitos kuuntelijat. Ja tiistaina nähdään Linnunlahdella kello 18 raskaan kaluston ravit. Tervetuloa kaikki.